Moi kaikki! Tervetuloa mun kanavalle ja tähän uuteen videoon. Ja siis mulla on tässä pihko ja kynä. Sitten mulla on juotavaa ja vähän herkkuja, koska why not? Ja mä ajattelin tänään, just chillaa teidän kaa ja vähän vaikka kirjoitella runoja tai piirtää. Ja sit mä voisin jakaa, jos mä kirjoitan jonkun hyvän runon, niin siinä lopussa. Ja joo. Mä tiedän, mulla on tämmönen idea. Toivottavasti tykkäätte. Mennään videon pariin. Noniin, joo. Elikkäs koulu alkoi eilen loman jäljiltä ja oli ihan kiva nähdä taas kavereita pitkästä aikaa siellä koulussa. Ja tänään meillä oli kuvauspäivä, tai sille kuvattiin meidän tuotteita, mitä me ollaan tehty. Ja sillä niin kuin oli ihan kivaa. Ja joo. Mä alan piirtää jotain. Mut siis mä ajattelin tulla vaan tänne chillaamaan teidän koo. En tiedä. Mä en oo oikeesti hyvä piirtämään. Ja mua vähän nolottaa välillä. Kun jotkut luulee, että mä oon hyvä piirtää, kun mä niinku kehon, tai niinku puhun siitä, että mä oon piirrannut. Hate to break it to you, mut mä en oo mikään kauhean hyvä siinä. Joo. Mut joo, mites teidän koulun aloitus meni loman jäljiltä? Joo. Mä voisin... Mä enkä tiedä mitä mä piirrän. Joo. Siis tää on vähän jännä, kun koulu alkoi tälleen vähän niinku keskellä viikkoa. Tai no siis keskiviikkona. Eli joo, keskellä viikkoa. Vau, mä oon fiksu. Mut siis niinku... On silleen vähän jännä olo, kun sitten huomenna alkaa jo viikonloppu. Vaikka koulu on mennyt tosta. Sitten huomenna 3 päivää, mutta... I'm not mad about that. Ainakin pääsee lepäämään. Ihan kun ei olisi levännyt ihan tarpeeksi lomalla. No ehkä en oo lomallakaan. Olin kipeänä tai jostain, niin ei mut kauhean kivaa. Mut joo, mä ajattelin, että kun mä kävin näöntarkastuksessa, niin mun pitää hankkia lasit kuulemma, koska mä oon kuulemma vähän sokea toisessa silmästä. No en oikeesti, mut silleen niinku, että tarviin silmälasit. Niin mä ajattelin, että mä voisin sitten ottaa kameran mukaan sinne ja vähän koittaa kuvaa klippiä sieltä, kun mä hain taimien tilaamaan ne silmälasit sit. Ja sitten jatkaa sitä videoa silleen, että kun mä saan ne lasit, mä voin testaa niin. Juu. Mitäs muuta mulla oli jotain videoideoita? Mä haluaisin muutenkin vaan alkaa tekemään enemmän videoita, mut mä oon tosi silleen, että mä en oikein nyt keksi. Mä en keksi videoideoita. Ja sitten se vähän harmittaa minua. Kun minä haluaisin niitä videoita tänne tehdä kuitenkin. Mutta aina ei saa mitä haluaa. Mut joo. Mä ajattelin, että mä teen sen sen silmälasivideon. Ja sitten sit kun mä saan ompelukoneen, niin siitä videon. Ja kun mä hain sen ompelukoneen, koska mä haluan ompelukoneen. Se on tullut jo monesti selväksi tässäkin kanavalla. Tai siis tälläkin kanavalla.
Ai niin, ja joo, mä otin mun septumin ja mun kulmakorun pois. Mä otin kulmakorun pois, kun se oli vähän niinku silleen tulehtunut. Ja sit mä otin septumin pois, koska se oli vähän liian silleen, ei tuntunut kauhean mukavalta. Niin otin sitten pois. Ja nyt mulla ei ole kun vaan korvikset lävistyksinä. No anyways, ei se ole paha asia. Vähän vaan surettaa. Mut sille ei kyllä surata, koska mä vähän kasvoin ulos niistä lävistyksistä. Mun ei oikein oo semmoista lävistyshinkuu enää, niin halusin testata ilman. Ja siis ainahan niitä voi hakea, jos siltä tuntuu, mutta nyt ei ole semmoinen. No siis mun kaveri, sä tiedät, jos sä katsot, että sä tiedät, hän puhun susta, niin mun kaveri laittoi mulle viime videon jälkeen, että sekin ehkä haluaisi alkaa tekemään YouTubea. Pitäisi tehdä niinku collab-videoita tai joku yhdessä videoita. Niin alat tekee. Todellakin. Olisi aika kiva kaverin kanssa hengaa YouTubessa. Tehdä videoita yhdessä. Hän tuo viesti, olisi aika kiva. Kannatan tätä videoa. Koska hän on minun kaverini ja meillä tulisi olemaan hauskoja videoita. Et ei siinä. Mut siis ulkona on kylmä. Mä luulin, että tänä vuonna me selvitään ilman kylmyyttä, liian kovaa kylmyyttä, ilman lunta. Mut ei. Heti kun vuosi vaihtui, niin kaikki ne tuli niinku... Mitä? Mä en antanut lupaa. Mut ne ei kysynyt lupaa. Perus Suomen talvi, oikeasti. Ärsyttävää. Huomenna mulla on lääkäriaika kello 10 ja sitten sen jälkeen on koulua. Tai no siis mulla alkaisi koulu 9, mutta kun en näe oikein silleen järkeä mennä puoleksi tunniksi kouluun ja sitten lähteä pois sieltä heti. Niin menen ehkä lääkäriin ja sitten ehkä kouluun. Ehkä kouluun. Kyllä mun kannattais kais mennä, mut sillä niinku, että jos siellä lääkärissä niinku tulee jotain ja sit mä en voikaan mennä, niin sit mä en mene. You never know. Yeah. Vau, mikä piirustu. Mua naurattaa vähän. Tää on tosi hieno. Tää näyttää siltä, että mun pikkuveli teki tän silmät kiinni. Se on 8-vuotias. Älkää tuomitko mua. Mä yritän oikeesti. Mä yritän sen. Joo. Hei, huomasitteko te, että nyt ei oo pimeätä? Nyt ei oo pimeätä. Täällä on itse asiassa aika valosaa, aika kiva. Jei. Mulla on ringlight tossa siis mun mekki peilin valon lisäksi. Ja sit mulla on ledit. Aina pitää olla ledit. I'm just a girl, you know. Like. Ja nää on parhaita karkkeja. Visibles.
Nyt mä voisin kirjoittaa runon. Siis tänään koulussa mä aloin miettimään runoa. Mä kirjoittaisin runon penkistä. Penkistä. Don't know where that came from. Mut nyt mä voin yrittää kirjoittaa runon jostain muusta kuin penkistä. Jaa. Mä en oikein tiedä, mistä kirjoittaa. Jännittää. Joo, sorry guys. Ei vaan mä mietin, että mistä kaikki tykkää? Musta ei vaan. Te ette kuullut tuota. Sorry. Ei mä voisin kirjoittaa runon. Tää on vaikeeta nyt, kun mä oon tässä vähän paineen alla. Anyways. Kirjoitetaan vaan ja sitten katsotaan, tuliko siitä edes hyvä. Näettekö, että se on salaisuus? Mä se näyttäis kamerassa, oh my god. Mennään vähän kauemmas. Toi oli vahinko. Ensimmäinen sana. Wow. Nyt pitää lisätä jotain. Joo. Ei ole siis vielä valmis. Tässä on nyt 3 riviä. Jep.
mä sain tosi lyhyen ja oudon runon kirjoitettua. Mä en tiedä yhtään, että onko tämä hyvä. Joten te saatte nyt kuulla sen ja toivottavasti tykkäätte siitä. Mä voin muuta sanoa. Olipa kirpeä karkki. Joo. Ja siis tää tuli vaan niinku pään sisältä ulos. Tässä ei välttämättä ole mitään järkeä teille ainakaan, mutta mulle saattaa olla tällä hetkellä ainakin. Mutta siis näin tämä runo menee, minkä minä äsken tein. Aurinko, se on kirkas. Se valaisee meidän päivät. Mutta minun aurinko ei ole taivaalla, vaan se olet sinä. Sinä valaiset päiväni, saat minut iloiseksi, sillä olet minun aurinkoni. Voi kun ihana, semmoinen runo tällä kertaa oli siinä sitten. Ja mut joo. Olen pahoillani, että nämä videot, mitä tänne on nyt tullut, ovat olleet vähän vaan minusta jäppäämistä ja semmoista, mutta I promise you, nämä videot tulee vielä sisältämään paljon enemmän sisältöä tulevaisuudessa. Yeah. Mut joo. Tässä oli tämän päivän video ja tää oli vähän tämmönen lyhyempi video ja vähän nonsense video, mut en tiedä. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!